jäätelörullia, pahtiksia, hotwingsseja, pizzaa. Kukaan ei voi vastustaa kiusausta. Kestääkö lupaus herkkulakosta? Tämä on Temptation Käyrälampi. Kouvola. Tervetuloa Mikael tänne iltanuotiolle. Kiitos Jari. Minulla olisi näyttää hiukan videoita, missä herra on toikkaroinut. Joo, voi olla, että vähän jotain pieniä töllintöitä on päässyt syntymään. Mitäs teille kotipuolessa sovittiin tuosta toikkaroinnista? No voi vitsi Jari, kun mä vaan seisoin tuolla resortin oveli ja sit mä rupesin kelaamaan, että miten moneen paikkaan pääsen tästä ihan helposti kävellen. Mä pääsen huvipuistoon ja vesipuistoon ja luontopolulle ja sit koriskentälle ja beachille ja sit siitä vielä niin kuin minigolfradalle vetää hole in one, niin mestat oli vaan niin mintiskunnos, että mulla niinku kontrolli petti ja en pystynyt hillitsemään itseäni. Ainakin selitykset osaat. Joo, sen mä osaan kyllä, myönnän. Oletko miettinyt, kenet veisit 24H-treffeille tänne Tykkimäen saunalle? En enempää enkä vähempää kuin koko Suomen, koska tää on niin magea mesta, että kyllä kaikkien pitää päästä tää ainakin kerran tänä kesään kokemaan. Mikael, voit poistua resortille. Kiitos Jari. Ei hemmetti, että Kouvola on niinku Suomen tutkitusta aliarvostetuin kesäkaupunki ja toi Jari tulee tänne vaan hiillostaa joka pikku asiasta. Voi hittolaineen.